Tervepä terve. Ja meikä osa siis joo. Mikä? Niin kuitenkin. Elikkä siis meikä ajattelin vetää tässä tämmöstä custom mappia kun... Eikö siis custom storya? Oho. Kun tällaista House of Horror. Ja sit seuraavaksi me vedetään tätä Troll Story. Mutta tästä House of Horrorista tulee aika paljon näitä jaksoja. Ja ne on aika lyhyitä nää jaksot. Mutta vähän patterit vähistä siirrestä. Mutta ei tässä sitten muuta kun aletaan pelailemaan. Elikkä siis me kohta Jesperin kanssa. Jesperi tulee varmaan kohta meille. Ja sen kanssa pelata. Noniin. Siis mä lupaan, mä en oo pelannut tätä niinku ennen. Ottaa vähän nopeeta. Sensitivity tos. Noin. Dyn. No niin, nyt on parempi tää ainakin. Mutta... No ei helkot. Tämä meni kyllä ihan saiseksi. Kyllä tässä tuntuu oudolta. Noniin, tuntuupas. Mitä hitto. Tässä menee koko eka video hitto. Vetelen tätä. Joo. Noniin. Tuo on ihan sekas. Oh. Tuo hitto. Oikeastaan ärsyttää majassika. Noniin. Mitä tuota hiiriä on jaskana? Haen oikeesti kohta tuolta toisesta huoneesta hiiri. Mitä hittoa oikein? Joo, se on oikeesti, jos mä liikutan samaan aikaan tätä hiirtä ja liikun eteenpäin, niin tää heittää omia. Taas. Tota ekaa jaksaminen. Tämmöseksi saakelisäätämiseksi. Ei vittu. Saakeli. No mä jätän tän eka jakson tähän. Mä vedän nyt tän hiiren kuntoon. Okei, moro.